Voi kun tietäisi, onko se joku yksi ihminen säveltänyt. Niin kuka se on? Kuka tää Nero on ollut? Niin. Hämähäkki kipes langalle, tuli sade rankkaa hämähäkin vei. Aurinko armas kuivas sateen, hämähäkki kipes uudelleen. Hämähäkki. Miksi se on niin suosittu? No mä oon tässä nyt vähän analysoinut sitä melodiaa itse asiassa, jos lähdetään siitä liikkeelle. Kansan sävelmä monessa maassa suosittu lastenlaulu. Kyllä, tämähän on niinku rakennettu hittimelodia sävellystekniikalla. Eli just tää ensimmäinen pätkä, ensimmäinen fraasi tavallaan. Joo. Se on siis vaikka niinku A-fraasi, sitä toistetaan uudestaan, mutta vähän korkeammalta. Eli sama, mutta varioituna. Sama, mutta korkeammalta. Niin. Joo. Eli A-varioituna, sitten tulisi B-fraasi. Ja se menee sitten niin korkealle ja sitten vähän laskee. Joo. Ja kaikkein korkein kohtalaulussa, joo. Joo, se on siinä B-fraasissa. Ja sitten tulee vielä kerran tämä A-fraasi, ihan sama kuin ensimmäinen. Eli tavallaan tässä on niinku A- ja B-fraasit, joista sitten tietysti se toka on pakko olla varioitu, koska eihän se voisi mennä ja sitten eli just semmoinen niinku juuri oikeaoppinen, eli se ensimmäinen fraasi pikkusen muutettuna. Joo, joo. Ja sitten ylipäätänsä se niinku tarttumapinta, että sulla on se ensimmäinen A-fraasi, niin siinähän sä tavallaan opetat sen rytmiikan, opetat sen melodian, miten se menee, niin se seuraava fraasi on oltava tismalleen sama, vaikka me lähdetäänkin tavallaan ylempään liikkeelle. Joo. Tämähän on tietysti syntynyt sen mukaan, miten kansa on muistanut. Joo. Eli tavallaan päästään siihen, että tämä auttaa meitä muistamaan, kun se laulu kulkee tavallaan suusta suuhun. Siitä lähtee kaikki ylimääräinen pois Joo. ja jää vaan ydin jäljelle. Joo. Tämä on todella tarttuva ja muistettava, sen muistaa melkein heti yhdeltä kuulemalta tämän melodian. Joo. Mutta myös mä mietin näitä sointuja. Tämähän on duurissa menevä kappale, mutta sitten siinä on nämä joku haikeus. Tavallaan, että jos se olisi pelkkää tämmöistä ilosta, niin se ei varmaan koskettaisi ihmisiä niin paljon. Mutta sitten kun siinä on se korkea, niin siinä tulee semmoinen, mitä mä sanon, se vähän riipasee sydäntä, toi kohta. Joo. Että tarvii olla tavallaan myöskin molleja tarpeeksi. Joo. Mutta sitten me palataan tähän duurisointuun, että kaikki on lopulta hyvin. Joo, eli tämä oppi, mihin mä uskon tekstissäkin, niin tämä vastakohtien ykseys. Kyllä. Joo, se on harmoniassa tossa. Ja sitten tavallaan tietysti tuossa melodiassahan sä kuulet sen harmonian. Joo. Sä kuulet ne soinnut ilman, että vaikka kitaralla soittaisi mukana. Joo. Ja tavallaan niissä pelkissä sävelissäkin on se harmonia jo, miten ne sävelet kulkee. Joo, ne muodostaa tavallaan sen kuulokuvan sinne mieleen, että miltä ne soinnut kuulostaisi. Mutta mä havahduin siihen niin, että siinä on oikeastaan yhtä paljon duureja ja molleja. Että jos se olisi pelkkä duurilaulu, niin mä en usko, että se koskettaisi samalla tavalla. Joo. Voi kun tietäisi, onko se joku yksi ihminen säveltänyt. Niin kuka se on? Kuka tää Nero on ollut? Niin. Mä ajattelen ainakin melodian puolesta, niin just tää tämmönen koskettavuus. Joo. Niin mikä siinä melodiassa on, niin se on se ja sitten tarttumapinta, yksinkertaisuus. Joo. No nyt me tiedetään, kuka nämä suomenkieliset sanat on tehnyt. Vihdoin tiedetään. Vihdoin tiedetään. Kerttu Varjo kuuli Tukholmassa laulun 40-luvun silloin jatkosodan aikana. Ja samana iltana jo hotellissa suomensi sen ensimmäisen säkeistön ruotsiksi Imse Spindel. Niin sähän lauloitkin nyt hämä häkki kiipes langalleen. Ja niin se oli ensin niin kuin siinä alkuperäisessä, minkä Kerttu Varjo teki, niin 46 vuonna julkaistiin ne sanat. Se oli kiipes langalleen. Sehän soi niin kuin pitkä sävel siinä. Siinähän se soi paremmin kuin tämä kiipes langalleen. Usein venytetään kiipes langalleen. Niin toihan on parempi kiipes langalleen. Joo.
tekstinkin puolesta on niin hyvä. Siinähän on tarina. Tarinassa pitää olla alku, keskikohta, loppu. Alku on se, kun se kiipesi langalle. Sitten on keskikohta se, kun tuli se sade ja se putos. Ja sitten on se loppu, kun se uudestaan kiipeää sille langalle. Siinä on selkeä tarinan kaari. Hyvä aihe, hämähäkki ja se kiinnostava tarina. Mutta sitten siinä on myös koskettava teema, universaali teema. Voisiko sanoa, että se on niinku vaikeuksien voittaminen. Niin on aina niinku uudelleen aloittaminen. Niin, että elämässä usko tulevaan. Usko tulevaan, toivo, tulee vastoinkäymisiä, mutta noustaan uudelleen. Ja sitten mä mietin just tää niinku melodian tää korkein koskettavin kohta, aurinko. Joo, armas. se oli muuten alkuperäiset sanat Kerttu Varjolla oli aurinko nousi kuivassa tehen. Joo. Se on sama kuin ruotsin kielessä uppstegssolen. Joo. Se tuo sen toivon, vaikka se niinku kuvanakin. Joo. Sä näet sen auringon, kuinka Joo. se aurinko joka tapauksessa nousee. Ja sitten se on just siinä niinku riipivimmässä kohdassa. Joo, siinähän on vähän niin kuin tavallaan tämmöistä niin kuin ikivanhaa hengellisyyttä, uskonnollisuutta, kun aurinkohan on melkein niin kuin Jumala, niin aurinko nousee ja auttaa tämmöisessä hädän hetkellä tilanteessa. Totta. Ja sitten kun Kerttu Varjo palasi Suomeen, niin hän kirjoitti sitten Muurahaisesta ja Mehiläisestä Ai joo. kertovat lisäsekeistöt. Ne ilmestyi myös silloin jo 46 vuonna. Niin jos vertaa tähän, ajattelee, että sen niin kuin pelkät sanat olisi tämä Muurahainen. Koko laulu olisi vain tämä Muurahainen, kortta kuljettaa ahkerasti aina, työssä ahertaa. Valmis on kohta keko komea, Muurahainen, kortta kuljettaa. Olisiko se? Se ei ole ehkä niin koskettava jotenkin. Ei. Siinä ei ole niinku mennyt mitään hirveästi pieleen. Niin. Hän ei ole epäonnistunut. Ei. Hän vaan puurtaa. Hän vaan puurtaa, aina vaan puurtaa. Eikö siinä ole alkua, siinä on niin kuin näkymä kyllä, että kohta se on valmis se keko, mutta taas se vaan niin kuin kortta kuljettaa niin kuin aina vaan. Ehkä tämä on tämmöisen nykyihmisen Niin, siis se on semmoinen tarina. Se on ehkä nykyihmisen tarina ja tämähän voisi olla periaatteessa tämmöinen niin kuin aikuisten lapsille tekemä opetuslaulu, että täytyy olla ahkera ja jaksaa aina vaan ahertaa. Onko sulla tietoa siitä heinäsirkkasäkeistöstä? Se on mun mielestä vähän poliittinenkin jo, että miksi heinäsirkat vaan soittelee. Ja niin, soittaa viulua. Kun tämä meni sitten niin, että tästähän tuli siis, kun Kerttu Varjo toi tämän laulun Suomeen, niin elettiin sitä sota-aikaa ja sitten oli tämmöinen nuorten talkoot juttu, missä Varjo oli mukana vahvasti ja niin se levisi tosi nopeasti silloin sitten ja siinä oli leikkiohjeet oli samalla heti alkuunsa. Joo. Niin se levisi tosi nopeasti ja sitten jossain tilanteessa Kerttu Varjo ja Tapio Rautavaara tapasivat ja Rautavaara niin sit kuuli tämän laulun niin Rautavaara levytti sen vuonna 1951. Ja hän todennäköisesti teki sitten muutaman säkeistön lisää ja sitten siinä Rautavaaralla on monta niitä säkeistöjä siinä levyllä. Siitähän tuli tavallaan sitten semmoinen kokonaistarina myös sit sillä tavalla niiden kaikkien eri säkeistöjen kautta. Ja olisiko nämä ihan viimeiset säkeistöt vielä jotain uusia? Mä muistan, että siellä on joku pieni lintu. Joo, mutta kyllä ne on jo Rautavaaralla. Ne on siinä Rautavaaran levyllä. Joo, on. Joo. Mutta tämä tieto siitä, että Rautavaara on tehnyt lisäsäkeistöjä, niin on juuri Kerttu Varjolta. Että sitä ei ole missään muualla ollut siitä mitään tietoa, ei Rautavaaran lapsillakaan. Okei. Ja niitä ei ole merkattu mihinkään tekijöihin. Niitä ei ole merkattu mihinkään tekijöihin. Että nyt sitten tämä Kerttu Varjon liittyminen teostoon on tässä nyt sitten tapahtunut, että saa nähdä, miten ne nyt sitten tuonne laulukirjoihin merkitään. Toivottavasti hyvin pian. Hyvin pian. Että tekijät saa ansaitsemansa feimin. Näinkin hienosta suomennoksesta. Kyllähän se hyvin on suomennettu tämä ensimmäinen säkeistö. Eihän siinä sitten, kun se on langalleen, niin eikö siinä tavutkin istu ihan hyvin siihen melodiaan? Joo, kyllä. Ja se on semmoinen, minkä kaikki osaa. Ihan niin kuin
kenelle vaan laulat, niin tää on tää. Et se Joo. on kuitenkin niinku, siinä mielessä on hitti. Joo, sävellyksenä hyvä oppia kenelle tahansa. Tekstinä, että sulla on kiinnostava aihe, tarina ja myös Se koskettavuus. se teema, joo, Niin. se koskettavuus. Joo, ja kaikki on tavallaan jo ensimmäisessä säkeistössä Joo, valmiina. joo. Kyllä. Helppoa se on. Se on niin helppo. Joo.